Yksi vajaa mulla ja toinen sulla. No miten tästä nyt selvitään? Liike on lääke, ei vasta mitään. Sopalta poistua, kun ymmärtää. Tohtori on näytölläsi aina etänä. Siellä kaukana varmistaa, et ole hengissä. Reseptin hän sähköisesti sulle kirjoittaa. Ja ison palkan siitä saa. Saat pillereitä ja virkisteitä. Et niitä yhteen saa sekoittaa. Vai sinisillä pillereillä voit tuntoasi sä kohottaa. Ruokaohjeet tiukat saat sä mukaan maksuttaa. Sillä lailla terveytesi on pitattua. Nälkä tosin saattaa joskus vatsaa kurmia ja suolan puuteen huimaata. Syö kalakeittoa, niin ei tee heikkoa. Myös porkkanoita voit popsia. Ja muista aina, et parsakaaliin saat joka päivä sä langeta. Pizza ei saa suuhun laittaa eikä olutta. Karkkia nyt kansasta on ihan viisasta. On herra kun näitä aina muistaa noudattaa. Niin terveen kehon milloinenkin saa. No niin, arvoisa yleisö. Sote-uudistusta on Suomessa työstetty vuosia, ellei jopa vuosikymmeniä laihoin tuloksin. Hoitojonot kasvaa ja rahat ei riitä. Valtioneuvoston saksien heiluttelu pakottaa lääkärit priorisoimaan hoidon tarvetta. Myös potilaiden rahat on vähissä. Vastaanotollamme tohtori Ilmari Varma päätti ryhtyä ratkomaan potilaiden vaivat heti ja voimalla, jotta erikoissairaanhoitoa ei kuormitettaisi liikaa. Saattaahan siinä potilasturvallisuus hiukan kärsiä, mutta säästöjä syntyy ja huomattavasti. Pahimmoillaan tosin saattaa myös Ilmari itse joutua hoitojonon jatkoksi. Joten katsotaan, miten Ilmarin käy. Hyvä yleisö, tervetuloa nauttimaan sote-soppaa. Varma vastaanotto, hyvää huomenta. Kuinka voin auttaa? Valitettavasti ei ole tälle päivälle enää aikaa, mutta voitteko palata huomenna asiaan? Kiitos, kuulemiin. Hyvää huomenta kaikille. Huomenta! Jään teille nyt vuoronumerot. Henni Möttönen. Hermanni Uurunen. Täällä. Kiitos. Laila täällä. Onni Kumpulainen. Onni Kumpulainen. Huomenta, Maria. Hyvää huomenta, Ilmari. Onko tupa täynnä? Kyllä on. Ja oli pakko lähettää terveemmät näköiset takaisin kotiin. Harmi. No, ei se meistä johdu. Onko tänään etävastaanotto? Ei ole tänään. Hieno juttu. Voimmekin pikkuhiljaa aloittaa. Tohtori on saapunut ja aloittaa
No, älähän nyt. Katsotaan ensin sydän. No katoa nyt te! Ottakaahan rintapuolta vähän No paljon. otetaan! Sydän kuulostaa oikein hyvältä. No hyvä juttu jokin on! Ei ole sivuääniä eikä mitään, mutta hoitaja, katsotaanpa verenpaineet. Vai paineet? Ottakaa ihan rauhallisesti. No ja joo, hengitellään. joo. Hengitellään. Ollaan hiljaa, saadaan tulokset. Voi herrajesta sentään! Nyt tarvitaan laastarin suhde sen entisen rutjakkeen tilalle ja välittömästi. Hoitaja, tuokaa laastaria, laastaroidaan. Voi herranen aika! Yleensä sitä vähän. Noin. Noin, hyvä. Kyllä pitäisi pikkuhiljaa ruveta auttamaan. Voi kiitos, tohtori! Olkaa- Heti helpottaa! Olkaa hyvä. Minä lähdenkin tästä polkemaan suohonne aviorikkojen ja aloita uuden elämän! Onkas tohtori vapaa mies? Ei ole! Hän on minun oma lääkäri. No niin tietysti! Näkee niin. Näkemiin! Herman Nilkunen, olkaa hyvä. Päivää, Huurunen. Päivä. Te tulittekin niitä laboratoriotuloksia kuulemaan. Te olette kyllä hyvässä lihassa. Jaha, katsotaanpa täältä koneelta. Sokerit on liian korkealla. Samoin LDL-kol ja HDL-kol. Kol. Koliikilta vaikuttaa. Tiedetäänkö teitä usein? No, ei omasta mielestä, mutta Eukko on vähän eri mieltä ja lämmittähän se pieru vähän, kun ei tahon rahat riittää tuohon lämmittämiseen. Jaa. Kyllä teidän pitäisi aloittaa toinen ruokavalio ja myöskin liikuntaharrastuksia. Katsotaanpa teidän pankkitili. Tää. Minun pankkitili. Teidän pankkitili. Oho. On se kyllä niin pieni, että ei niillä paljon lääkkeitä ostella. Joten määrään teille vettä ja ruisleipää. Niistä ei kyllä saa Kela-korvauksia. Mutta tässä on teille setelitukku lisäavuksi. Pystytte ostamaan edes lähdevettä. Kiitoksia vaan, tohtor. Tavataankin seuraavaksi sillä lähteellä. Näyttää tuo teidän ympärysmitta vaativa veskulla. Tästä käynnistä on turha lähetellä laskuja. Näkemiin. Näkemiin. Henni Löppönen, olkaa hyvä. Päivä. Päivä. Miten voin olla avuksi Henni? Minulla taitaa olla päässä vikaa. Päivällä näin näkyjä ja yöllä painajaisia. Jos ei ole painajaisia, niin ei ole untakaan. Ja kaiken lisäksi iski tämä vyöruusukin. Kylläpä teillä on huonosti asiat. Jos päässä on
Mika, se on hankala hoitaa ja kuntayhtymä on kieltänyt kirjoittamasta kalliita työruusuja unilääkkeitä. Täytyy sitten hoitaa teidän vaivat kertakäynnössä. Käytännön toimenpiteet. Mitä ne semmoiset toimenpiteet mahtaa olla? Eikä minulle tule mitään ylimääräistä kulunkia, kun rahapulakin päässyt niin raalistumaan. Ei tästä teille kuluja tule. Määrän semmoisen kestokääreen ja tuon ruusun näpsään saksilla pois. Sattuukohan? No, ehkä pikkasen. Hoitaja, tarvitaan kestokäärintä ja sakset. Potilas ei halua nähdä painajaisia eikä tyhjänä ammottamaa lompakkoa. Sen jälkeen saatetaan potilas sitten ulos. Nouskaapa siitä ulos ylös. Älkää takatko mihinkään. Tuotahan takaisin päin. Oi! Se on siinä. Olkaa hyvä, saatte ruusun muistoksi. Kiitos. Ja ruusukin hävinne. Saatetaan ulos. Ja kaikki muukin. Auttakee hyvät ihmiset. Miten kanssa tälleen kävi? Taisi olla valelääkäri. Ei oo, eikä mitään hätää ole. Joo, lähdetään. Viimeisen potilaan tohtori lähden näkemään. Selvä juttu. Joko ne on siinä kaikki? Joo. Ei mitään. Pyydäpä sisään. Onni Kumpulainen. Onni Kumpulainen. Tule sinne. Täällä se on. Päivää Onni Kumpulainen. Nyt tarvittais iso pulkki sinisiä pillereitä. Minkä takia iso purkki? No minulla on huoli siitä jälkikasvusta. Meilläkö Elsa emännän kanssa siunantu 4 poikaa. Ja suku ei tao jatkuva, ei millään. 3 pojista on ollut jo aviossa monta vuotta. Ja mitään ei tapahdu. Ne vaan kysyy multa ja sanoo, no miten se, pitäisikö sitä nyt, no kyllähän tohtori tietää sen. Jaaha, kyllähän Onni on hyvällä asialla ja saatana, minä poille pari näytepurkkia Onnin mukana antaakin, mutta kyllä poikien pitäisi itse tulla henkilökohtaisesti tänne vastaanotolle. Ei ne ilekin tulla. Koska päättäjät päättää niin helvetin isoista säästöistä ja vastaanottoaikojen supistamisesta, niin menkö toille 3 purkkia? Voi kiitos tohtori, voi kiitos, voi kiitos. Olepa hyvä. Kiitoksia tohtori. Hyvältä näkemiin. Mutta miten ne minun pillerit? Pitäis saada se 4. pulkki vielä. Ei. Vie sitten minunkin pilleri. Mitä se Marja Killola sanoo? Voi kiitos tohtori, voi kiitos tohtori. Minä ei jaksa keskustella. Tämä oli tästä, minä lopetan. Marja, tule tänne ja laita ovet kiinni. Nyt tarvii vierihoitoa. Saivainen.
sisar hentovalkoinen. Hän hymyävän katseensa suopi, loppua tuopi aina. Kyllä tekee. Ystävä, niin hellä lempeä, ei maailmassa varmaan ole toista, yksin iloista vain. Vaikka yhä ilomilla hänen kulkunsa käy, onhan surujakin siellä, vaikka päältä ei näy. Tuo sairaiden käy sisar hentovalkoinen, hän hymyävän katseensa suopi, lohtua tuopi ain. Vielä takaisin. Tämmöisessä ensi-ilta tai ensilähetyksessä, kun tulee tämmöinen ensi-ilta, niin on totuttu sillä tavalla, kun teatterissa käydään, niin jaetaan ruusut, kapujakaan tuossa ruusuja. Kaikki jäsenet. Kiitos, kiitos. Hyvä työ. Hei Pirkko. Ai moi, ja tuolla vielä saatu kiittämään vielä. No onko pillereitä? Naapuri vei kaikki. Kiitos. Kiitos. Eija on meitä ohjannut. Eija ole erikoisvieraus. Mutta minä haluan kiittää Naisvuoren eläkkeensaajia ja erityisesti puheenjohtajaa, joka on hienosti meitä tukenut. Hän on auttanut meitä hakemaan sitä tukirahaa tuolta eläkeliitolta, koska ilman rahaa ei voi mitään toteuttaa. Niin nyt ollaan saatu edes lääkärille takkia, hoitajalle takkia. Eija on hyvin kannustava ollut meidän kanssa. On tosi hyvä ohjaaja.